Moi, täällä on X-Infrappuna. Ja X-Ote. Ja me aloitettiin nyt tää Rayman Origins Let's Play. Ja meillä on nyt siis 2 Let's Playtä meneillään. Me ei nyt jakseta aloittaa tätä alusta, mutta me vedetään ihan ekasta kentästä asti. Hei, mitä? Miksei me otetaan New Gamea? Hei, onks sä ykköspelaaja? Never. Annapa se ohjaan tänne, sit tuli ykkönen. Harmi. Me aloitettiin kyllä vahingossa, eikö niin, me pelataan käyttää ykkösellä. Ei ihmekään, että meillä on uusi peli. No ei se mitään haittaa. Vai? Ei. Eikä nyt enää jaksa vaihtaa. Tää on hyvä video. Niin no, me näytetään tää siis teille. Kaivelee omaa takamusta ja nukkuu tuolla äsken. Ja vitsi kun tästä saisi pelaa sillä sateenvarjohepulla. Saakin. Ei kun niin, kun se on kai se vikahahmo. Toi mummeli on tyhjä. Toi on painajainen. Tappakaa tuo viittoo tuo mummeli. Tää on ihan paras kohta. Jee, me oltiin häkkeihin. Miten me voitiin hävitä tappelu? Hei, mä oon tää läski. Jee. Ihan sanotaan hyvä tyyppi. Ja mitä? Mä en osaa tietenkään. Ei kun niin. Emme osaa vielä lyödä tässä. Osataanko me vielä edes pompata? Mitä? Osataanko me vielä edes pompata? Osataan me pompata, mutta... Me ei kenttä. En mä pysty! No, otetaan ehkä. Ei jaksa. Kyllä! Kyllä! Okei, miten se on sitten niin tylsä. Minä olen kananmunomistaja, etkä sinä! No minä olen Tää on hyvä tyyppi. Ole rauhassa lähtö. Tää on keijukenttä. Täällä saadaan lyödä. No ei päästetä sua ulos. Mut nyt tässä ei vielä osaa esim. Sukeltaa tai semmoista. Sydänkaveri. Au. Vedetäänkö se? Vedetään Hei, välillä myös press on me. En! Moi. Moi laski. Ai me ei osaa vielä lyödä. No kun sen saamme kyllä tästä kentästä. Tätä peliä ei voi selvitä ilman, että voisi lyödä. No, joo, luuletko, että pystyis? Tää on tää loppu. Tää on helppo. Tää on tehty niin, että tosta pääsee pakolla. Joona, onko se varmaan, että me pystytään vetämään koko siis tää Raymanin läpi? No en, koska en mäkään oo vielä vetänyt sitä mun paremmassa seitistä. Niin, aika hirveän monta episodia tästä tulis. Et tästä ei sit tuu kovinkaan pitkä. Mitä? Mitä meillä ei ole lyödä? Joo, alusta! No just joo. Niin me molemmat kuoltiin, et sä tiennyt Rayman. No ei aloita alusta normaalisti. Tässä vaan aloittaa. Tässä kentässä.
Mun sydän. Että tuppas tänne. Sä pärjät tolla. Mä oon paras niillä pinityypeillä. Latte sä et oo vaan hyvä, eikö se no ihan hyvä kun ilman, että sulla on se leijuminen. Sä oot vaan tottunut leijumaan. Vai mitä? Ja sä oot tottunut, että mulla on tässä käytössä leijuminen, sukeltaminen, seinissä kiipeily. No mulla on itsellänikin tää. No niin, no mun sulla ei olekaan vielä edes seinissä kiipeilyä. Näkyykö? Näkyy se mulle. Näin se vetää. Mitä? Tai jos saa vetää kunnon supernyrkkiä. Turpa tulee. Kuole! Kuole! Nähät. Kuole! Turpa tulee. No niin, nyt ollaan varovaisia. Haa! Mä sanon nyt opettajiksi lähtiä mummoja. Ainoita niin kuin minä. Häh? Tolla sitä niin kuin minä. No eikö niitä sinun peikkoja tai niitä minun silmälasit? Ai niitä. Noita. Ne näyttääkin vähän opettajille. Nää on. Joo, meidän opet varmaan näin häntä hommaa. Toivottavasti meidän opeteiko Mä toivon hartausta. No, ihan niinku se katteli jotain YouTubesta. Vois kattookin. Siis se kun sen pitää laittaa jotain ihan muuta, niin sit se vahingossa laittaa. Katsotaan vaikka, hei, mun luokan tyyppejähän on täällä YouTubessa. Sitten katsotaan, niin on, hei, koneesi. No, just meidän ope ihmetteli, kun me ei saatu läksyä, niin me vaan puhuttiin jo heti, että no me heti kuvaan sitten kun päästään reille, niin se oli silleen jotenkin läpällä silleen, että ai semmoista te pojat ajattelee. Tää. No osasithän sä sen. Ei saatu vitsi muuta kuin tuo yksi. No kun ei jaksa nyt mennä. Yes. Eikä tässä se oo vielä niitä. No! Saatiin vaan 2 numeria. Ei, Hei sinä rollaattorimummo. En tule. No niin, ilkeä rollaattori mummo. Toi on helppo, toi ihan se on. Niin no. Niin sitä helppo. No, tiedätkö ne, jotka on ihan hirmu pahoja? Joo. Esim. Mulla on ihan sikan niitä, mitä mä nostan. Vedetään heti Mä oon päässyt kaikki paitsi yhden. Mitä sulla on auki. Siis, niin. Sulla ei ole lähellekään niitä samoja auki, mitä mulla on. No missä sä oot? Mä oon tohavikas maassa, että. Mä oon vetänyt monta temppelin sääkkäriä satsaten. Yhden, koska mä en oo saanut niitä auki. Kato, mun on koisa. Ihan sama, koska meillä on yhteispisteet. Tai sillä, että lopuksi. Hei, miksi et ei ottanut tota? No koska mä halusin tehdä sen. Näin! Näin! Mulle! Ilkee! Ei noin. Hei, täällä on. Ai, no olisi pakko mennä. Tää on kyllä hyviä huoneita. Vois tää Mä vaan hahtasin noi kaikki yhdellä iskulla. Nice. Mitä? Ei. Mitä? Se Putlitzer. Kyllä sä oot oikeesti jo saanut sen, mutta täällä. No ehkä kumminkin. Mulla oli puolet tän pelin achievementeistä. Voinko sanoa, että siinä tapahtuu tuolleen? Voi ei. Nyt meillä on. Ihan Täydet. jes tästä kohti. Me oltiin ihan tässä. Hei, mä haen ton kulta. Yes. Pelaa muttu nyt ennen kuin sä kuolet uudestaan. Reilu, Joona. Eikö siis improbuna reilu? Juh. Mä oonkin maailman luotettavin tyttö.
Hei, tossa oli tollasta. Ja sama. On tärkeintä koko pelissä. No kun me ollaan nyt pitämässä tätä läpi, me ei ole nyt keräämässä niitä erikoisuuksia. Ota ihan mukaan. Ahaa, en tiennytkään, että kun pitää tätä bonuksia nyt. Sprintaa. Wow! Mä en tiennyt, että tää voi liu. Ai niistähän on kivakin juttu, kun on miniskyspäitä. Vähän jos taas vois tehdä oman kentän. No joo, pikkusen mä tekin hieman kentän. No niin, mä tekisin sellaisen, mistä koko ajan voi kiipeillä seinissä tai olla mini. Seenissä kiipeily ja mini on ihan parhaat ominaisuudet. Tai sitten ja sukeltaminen. Mut mini on hauskaa olla. Ja mennä sateenvarjolla. Au! Start. Mitä on tällainen? Jännä kolikko. Kiitos kun otit sen. Hei, pelattapas mut. Oho, me ollaan uudet pisteet. Me joo saadaan kaikki 10 ammattilaista. Piste. Aika helposti. Tai kun meillä on näkyvät pisteet tossa. No joo. Mun. Nölä! Hei, pelata. Miten sä oot kuolla heti? En mä tiedä. No joo, ihan Joona. Au. Hei, mitä sä teet? No tapan sut! Miten tässä ei oo semmoista kautta PvP-moodi? Tai niinku semmoista kaksintappelua. Disney Universessa on semmoinen. Onko? Joo. Mä en tiennyt. Kannattaa pelata, kannattaa ammata Universe. Mä verin siitä, mä sain kuolin siinä. Mm. Moo. Sä sait yksin tohon ekaan hymynaamaan asti ainakin. Meitä ei yksi huonossa erittäin. Oi 300. Tasan. Mä katon paljon tätä videolla on kuultu. Tasan 300. 12. Vasta 12. Mitä? Ei, me varmaan lopetetaan tää tähän. Ai joo, me unohdettiin täällä nää katsojat kokonaan. Ja että Bye bye. moro vaan.